গেলে সাতানা সাতানা এই বিত্তু কালিয়াকি পাসকানা এইকা সে আওতা কুসাওনা লামিতুকসে মিঙ্কা সেন কিরবে কাতোস পেরতি মিটা মিস এটি মিটে রিতু সে কমি আতো তাদি পাইব মিটাকা সে অর্তো তাদি মিটুস কুসাওনা লামিতিলা Joku sen pöllin, kun hakkaa sauna puiks. Onpa se hyvässä teräs. Oloni mun helpottuu. Elämässä menee liian nopeaa. Sitä lentää. Sitä kaikki ei vaan kerkeä. Terve, Tarvo. Kalia ja makkaraa tuli hakemaan. Jarko se minun nimi on. Oliko se sun saapitulaujaa? Joo, otin hirven kanssa yhtä. Hirvi voi. Sauna on kohta lämmin, ei katso tätä kehtaa murehtia. Hyvä, Juhan. Apun vittuun sieltä jurkosta. Puhu vielä! Vaan hyvää juhannusta Tuijalle ja Aapollekin siinä. Ja niin aurinkoinen. Uskallanko mä edes olla näin iloinen? Voiko kesä todella olla näinkin suuren? Voi kumpa olisikin juhannus joka päivä.